Kauppakatu Claphamissa Thamesjoen eteläpuolella. Alkuviikon mellakointi tuhosi täällä kokonaisen tavaratalon. Ryöstelijöille kelpasivat myös merkkiliikkeet urheiluvälinekaupoista kännykkäliikkeisiin. Edes hengellinen kirjakauppa ei säästynyt tuhoilta. A customer from one of the shops upstairs saw a young man smashing in the window, and at the same time he was trying to throw in a firebrand. And another man walked past and said, "Don't do that because I live upstairs." Poliisi on saanut rikospaikkatutkinnat täällä loppuun ensimmäisessä kiinteistössä ja omistajat ovat vihdoin päässeet tutkimaan tuhoja. Vastapäätä oleva kahvila jäi mellakoitsijoiden jalkoihin niin ikään, vaikka omistaja osasi mellakkaa odottaakin. Our customers, they came and they start warning us. They said, some tweet is going around, it's going to happen 8 to 8:30 in Clapham. Britanniassa tuhojen hintalapun suuruttavasta arvioidaan, mutta veronmaksajille niistä on tulossa jo ainakin yli 100 miljoonan euron lasku. Maan lakien mukaan mellakoinnista koituneet kulut näet korvataan poliisiviranomaisten pussista. Tästä iloitsee ilman vakuutusta oleva kirjankaupan omistaja. Cameron announced at the 1:00 news that he would pay all business damages because it was a riot and we should apply to the local police. So what's your plan now to get this open again? Just sorted out all these things, clean up, tidy up, change the things, make the places secure to go back to business. Aineellisten kulujen ohella tulevat sitten muut kolhut. Claphamissa uskotaan kuitenkin oman yhteisön tukeen ja voimaan. Our customers, they've been texting, they are coming, they are offering their helps, there's some kind of community support. Hakan uskoo saavansa kahvilan auki taas viikonlopun aikana. Hän, kuten muutkin pienyrittäjät, pelkäävät nyt vakuutusmaksujen kohoamista niin paljon, että moni kauppa tälläkin kadulla saattaa vielä kaatua. Vaikka ulkoiset jäljet saadaan korjattua nopeasti, mellakoiden varjo jää leijumaan monella tapaa tämänkin kadun ylle. Esimerkiksi korvauksista saatetaan joutua vielä taistelemaan kuukausia, ellei vuosia.